Thank you.
mä avasin sulle sen. Kiitos.
Sen jälkeen niin mä ahkeroin todella ahkeraan tänne lopputöitä vielä niin Riihimäen asematapahtumaan. Eli kun toijalat lähdettiin Riihimäkeen, niin tässä oli tässä molemmissa kaminoissa oli ekan kerran tuli, ja kun toijalat, enää tohon jo tykätään vaihtaa, niin ei ole loppukeita. Thank you.
se vedetään sinne perälle, sit tyjetään juna, sit painetaan takaisin ja veturi ympäri. Thank you.
3 viikkoa.